Hei, ootko sinä kenties jumissa sellaisessa työssä, josta sinä et enää pidä, kenties koet olevasi uupunut, niin olin aikanaan minäkin työskennellessäni myyntiedustajana. Ja musta tuntui, että mun kaikki lahjat, kyvyt valuu ikään kuin hukkaan ja kaikki unelmat jää toteuttamatta. Mulla oli sellainen tunne, että minullakin on elämän tehtävä. Mä oon tullut tänne tekemään jotain, mutta en oikein tiedä, mitä se jotain sitten olisi. Jos sinä oot samanlaisessa tilanteessa, niin haluan kertoa sulle, että olen itse henkilökohtaisesti erikoistunut auttamaan niitä henkisen polun kulkijoita, jotka haluavat voimaantua taloudellisesti ja löytää sen oman elämän tehtävän ja tehdä sillä omalla elämäntehtävällään sitten kannattavaa liiketoimintaa, eli erityisesti osaan auttaa tällaisia henkisen alan yrittämisestä kiinnostuneita ihmisiä ja eritoten tänä päivänä kannustan kaikkia digiyrittämiseen, sillä tämä teknologia mahdollistaa niin paljon laajemman yleisön tavoittamisen niin paljon helpommin kuin aikaisemmin ja myöskin tämän laajemman yleisön kautta se meidän henkilökohtainen sanoma, se missio leviää sitten laajemmalle kuulijakunnalle ja meidän ei myöskään tarvitse investoida sen meidän yritystoimintamme aloittamiseen millään tavalla. Melkeinpä riittää, että sulla on kamera ja tietokone, niin sillä pääset jo alkuun ja toimiva nettiyhteys. Itse olen lähtenyt nolla budjetista liikkeelle, mutta silloin tätä nollabudjetista liikkeelle lähtöä kyllä edelsi hyvin pitkäkin tällainen etsikkoaika, jolloin lähdin tutustumaan uudelleen itseeni ja siihen, kuka minä olen ja mitä minä oikein haluan. Mutta teille, joilla ei ole aikaa siellä odotella tai etsiä vuosikausia, niin mä haluaisin tiedottaa, että mulla on apukeinoja, mulla on työkaluja teille, sillä mä oon itse kulkenut tämän polun läpi. Minä osaan näyttää sen tiekartan, jolla sinäkin voit päästä siihen sun päämäärään huomattavasti helpommin ja nopeammin. Sen takia mä tarjoan sinulle apuani tässä ja nyt. Meidän valotyöntekijöiden pahin pelko liittyy monestikin näihin niin kutsuttuihin noita haavoihin. Me pelätään sitä näkyväksi tulemista ja oman rehellisen totuutemme ilmaisua me halutaan piilotella, sillä se piilossa oleminen, piileskely kulisseissa tuntuu meistä paljon turvallisemmalta kuin mennä sinne epämukavuusalueelle kohti niitä omia pelkoja näkyväksi ja kuuluvaksi, sillä siellä voi olla meidän menneisyydessä muistoja syytöksistä ja tuomituksi tulemisesta ja jopa näistä noita vainoista, joiden sanotaan edelleenkin olevan aktiivisena muuttaneen vaan muotoa, ehkä meitä ei tänä päivänä enää polteta roviolla, mutta saattaa monenlaista muuta syytöstä olla sitten, mitä me pelätään. No, mä haluan sanoa sulle kuitenkin, että kun se henki ohjaa sitä sun matkaa, niin sulla ei ole milloinkaan mitään pelättävää. Ja se voi olla monestikin tuskallisempaa jäädä paikoilleen kuin lähestyä niitä omia pelkoja.
Ja huomattavasti helpompaa se pelkojen lähestyminen ja niiden kohtaaminen on silloin, kun meillä on tukea vierellä. Ja mä haluan kertoa sulle, että minä olisin hyvin mielelläni sellainen tukihenkilö auttamaan sinut tästä esteestä eteenpäin, jos vaan niin haluat. Mä oon tehnyt tällaisen täysin ilmaisen kurssin sydämestä vaurauteen, noita haavoista vapauteen, jonka sinä voit tilata tuosta descriptionista, eli alalaatikosta. Ja saat siinä myöskin selville, minkälaista tukea voin antaa sinulle jatkossa, jos sinua kiinnostaa tällainen sydämen alkemistien kanssasisarten, noitasiskojen tuki sillä omalla matkallasi epävarmuuksista ja peloista kohti itsevarmuutta ja kannattavaa liiketoimintaa, mikäli sinä haluat sitten oikein tehdä ammatin tästä omasta erityistehtävästäsi. Se on tosi tärkeää, sillä meille ei ole annettu sitä kaipuuta löytää se tehtävä. Meille ei ole annettu niitä henkilökohtaisia, ainutlaatuisia lahjoja ja kykyjä sen takia, että me niitä piiloteltaisiin, vaan meidän on tarkoitus toimia tämän uuden maailman luojina yhdessä. Kuka se tekee, jos sinä et ole se uuden maailman luoja, tekijä, ole se muutos, jonka sä haluat itse nähdä. Ja siirry sieltä epävarmuuksista ja peloista rohkeasti kohti sitä omaa tehtävää linjaan todellisen itsesi kanssa. Joo, suosittelen sulle sydämestä vaurauteen kurssia ja myöskin sydämen alkemistien jäsenyyttä, josta kuulet myös tämän ilmaisen kurssin yhteydessä. Olen perustanut sydämen alkemistit sen takia, ettei kenenkään tarvitse jäädä yksin miettimään niitä hankalia asioita, pelkoja, joita liittyy tähän henkisen alan työskentelyyn ylipäätään, mutta myöskin liiketoiminta, yritys, yrittäminen voi olla pelottavaa kaiken byrokratian vuoksi ja muutenkin, sillä meitä saattavat hallita erilaiset rajoittavat uskomukset ja pelot, ja niistä voi olla tosi vaikea päästä vapaaksi ilman asianmukaista tukea. Sen takia mä oon luonut sydämen alkemistit, jotta me voidaan näistä rajoitteista vapautua yhdessä. Ja sillä tavalla se on huomattavasti helpompaa. Itse en olisi onnistunut pääsemään niistä jumiblokkitilanteista eteenpäin ilman samanhenkisten ihmisten tukea ja niiden mentoreiden tukea, jotka ovat tehneet, ottaneet ne askeleet, joita mä vielä suunnittelen ottavani. Joo, tämmöisiä terveisiä tänään. Hei hei!